Tämänpäiväinen jooga on yin-jooga, joka auttaa meitä pääsemään yli esteistä, jotka meidän tielle, meidän elämään tulee. Ja lähdetään tähän harjoitukseen istuma-asennosta. Koita löytää semmoinen mukava asento, jossa voit pari minuuttia istua mukavasti niin, että sulla olisi selkä suorana, molemmat istuinluut lattiassa, hartiat rentona. Ja kun sä lähdet täällä ottamaan sun ensimmäiset tietoiset hengitykset, koita saada sun keuhkot hengitettyä uutta ilmaa täyteen ja myöskin tyhjäksi sun ulos hengityksellä. Anna sen hengityksen liikkua alkumetreistä lähtien sieltä sun vatsan pohjasta pikkuhiljaa ylöspäin nousten aina sinne sun rintakehälle asti. Anna sun hartioiden rentoutuu, laskeutuu alas. Anna koko sun kehon laskeutuu maan kannatteluun. Anna kaikkien kireyksien sulaa sun kasvojen alueelta pois. Ja koita olla läsnä ainoastaan siinä hengityksessä, jonka just nyt otat. Siinä ulos hengityksessä, mistä just nyt luovut. Ymmärtäen sen, että kun sä pikkuhiljaa laskeudut tähän hetkeen, sä laskeudut sinne sun matolle, sä laskeudut sun kehoon, annat kireykseen pikkuhiljaa väistyä, niin sä löydät uusia keinoja päästä niistä mahdollisista esteistä sun tiellä yli eteenpäin kiertää, mitä ikinä sieltä avautuukaan, mutta sen sun kehon täytyy olla vapaa niistä kireyksistä. Sen tulee olla avoin ja vastaanottavainen. Hengittele pari kertaa vielä täällä. Sitten voit alkaa vapautella itseäsi sieltä sun istuma-asennosta. Ja lähtee suoristaa sun jalat, antaa varpaiden osoittaa kohti kattoa. Nyt mietti pituutta sun selkärankaan. Jos haluat, voit tuoda kädet sun pään yli sun sisään hengityksellä. Ja sit lähtee eteen taivutukseen sinne sun jalkojen päälle. Ja nyt mieti ennemmin sitä selän pituutta, kuin sitä, että sinä saisit päätä polviin. Koska tarkoitus olisi tässä asanassa saada itse asiassa sun vatsaa sun reisien päälle, sun rintakehää, rintaa sun polvien päälle, ja sun otsa itse asiassa olisi siellä sun säärillä. Eli hae tämä tuntemus sinne sun selkään. Ja anna sit jälleen sen sun hengityksen vapauttaa sun kehoa niistä kireyksistä, mitä kenties tässä asanassa tunnet. Mahdollisesti siellä sun takareisien alueella. Antaa hengitys hengitykseltä. Sun kehon laskeutus sinne matolle. Antaa itsellesi ja sille sun keholle lupa päästää irti kireyksistä. Lihaskannattelusta. Luottaa siihen, että maa kantaa ja se tukee sinua.
voit sieltä sitten hiljalleen lähteä nostamaan itseäsi ylös. Me jatketaan matkaa kohti joutsenta. Me lähdetään työstämään meidän lantion alueen kireyksiä, mikä on se paikka meidän kehossa, mihin me varastoidaan vähän kaikkea mahdollista. Ja jotta me päästään jälleen eteenpäin siellä meidän elämässä ja löydetään niitä vaihtoehtoisia reittejä, niin tämä on hyvä asana siihen. Nyt meidän oikea jalka jää koukkuun eteen niin, että sulla saa olla kanta lähellä sun vasenta jalkaa, tai sit sä voit miettiä, että sun oikea sääri olisi maton yläreunan kanssa linjassa. Vasen jalkapöytä lattiassa. Kato, että sun kanta osoittaa suoraan kohti kattoa. Anna käsien levätä siellä matolla ja koita pitää sun niska mahdollisimman pitkänä. Anna hengityksen kuljettaa. Nauti siitä, miten jokainen sisäänhengitys avaa sitä sun kehoa vähän lisää. Ja se sun uloshengitys mukauttaa sinun siihen, missä oot just nyt. Anna kaikkien ajatuksien mennä menojaan. Sulat pois sieltä sun kehosta. Jää vaan tää asana. Se hengitys, jota just nyt hengittelet. Ja pikkuhiljaa tilalle tulee rauha, tasapaino, lempeys ja ymmärrys. Sit voit lähteä vapauttamaan sun oikeeta jalkaa, vaihdetaan toiselle puolelle, koukistele sun vasen jalkasääri jälleen. Ehkä mä ton yläreunan kanssa linjassa tai sitten kanta lähempänä oikeeta jalkaa. Oikea jalka suoristuu taakse, jalkapöytä lattiassa. Ja pidä huoli, että sun on lantio suorassa, sä voit tarvittaessa blokilla tai viltillä tukea sun vasenta pakaraa niin, että sä saat lantion suoraan linjaa. Ja sit jälleen mietit, että sulla olisi niska pitkänä, siellä selkärangan jatkeena. Ensimmäiset hengitykset, mitä sieltä otat, niin huomioi sun kehon tuntemuksia tälle toiselle puolelle. Ainoastaan huomioi, että tarvit tarttua niihin tuntemuksiin sen enempää. Tiedä, että sun hengitys johdattaa, avaa. Ja vie sinua eteenpäin tässä asanassa. Vie sinua eteenpäin elämässä. Voit sieltä jälleen lähteä vapauttamaan itseäsi.
Me liikutaan kohti banaania. Eli tuu sinne matolle, eli makulle, ja tuu nyt sinne maton oikeaan reunaan. Me lähdetään siirtämään meidän jalkoja kohti maton vasenta alanurkkaa tai sitä jalkojen puoleista nurkkaa. Ja sama juttu tehdään ylävartalolle niin, että meidän oikea kylki kaartuu semmoiseen banaanin muotoiseen asentoon. Se voit halutessa ristiä sun nilkat ihan kummin päin vaan haluat, testaile. Anna sun hartioitten levätä mukavasti siellä matossa. Ja kuulostele, miltä sisään hengitys tuntuu siellä sun oikealla kyljellä. Nauti siitä, miten se sisään hengitys tekee tilaa sinne sun kyljelle. Ulos hengitys päästää irti niistä kireyksistä, mitä mahdollisesti siellä tunnet. Ne voi olla fyysisiä tai sitten ne voi olla jotakin henkisiä laadultaan. Yhtä kaikki, nauti samalla tavalla siitä sun ulos hengityksestä. Tiedä, että ne sun hengitykset vie sinua eteenpäin. Ne auttaa sinua oivaltamaan asioita, jos ei just nyt tässä hetkessä, niin myöhemmin, kun se sun keho on avautuneessa tilassa. Kun ne kireydet ei ole viemässä sitä sun kehoa koko ajan suppuun ja ikään kuin kääntymään sisäänpäin. Sisäänpäin fyysisesti pitämään kiinni tästä nykyhetkestä ja kaikesta, mitä tässä ja nyt on. Sitten voit lähteä vapauttamaan jalat, tuoda vartaloa sinne suoraan linjaan, vaihtaa toiselle puolelle, olla siellä maton vasemmassa reunassa, antaa jalkojen liikkua kohti oikeaa reunaa. Antaa ylävartalon liikkua myöskin, risti jalat ihan kummin päin haluat. Ja sitten jälleen hengittää tilaa sinne sun keholle. Anta jokaisen sisäänhengityksen tehdä tilaa sille seuraavalle hengitykselle, joka tulee. Ja anta jokaisen uloshengityksen viedä sieltä keholta pois jotain, mikä ei ole tarpeellista enää. Tai sitten vaan luoda uusia reittejä sille, että myöhemmin voit päästää irti jostain, joka ei palvele sinua enää. Kaiken aikaa anna niiden hengityksen olla syviä, rauhallisia, täyteläisiä, sellaisia, että sinun ei tarvitse ajatella mitään muuta. Sit voit lähteä vapauttamaan. Ja seuraavaan tarvit blokin,
tai viltin. Jos ei sinulla sellaista ole, niin käy hakemassa. Pysäytä siksi aikaa video. Ja me tullaan istumaan meidän jalkojen väliin. Ja nyt anna sun pohkeiden lihasten siirtyä sivuun. Voit siirtää ne sivuun sieltä, että sä pääset istumaan sinne sun kantojen väliin. Eli sun jalkapöydät lattiassa. Meillä on tavoite tulla sinne blokin tai viltin päälle. Toki jos pääset ihan lattiaan, niin voit niin tehdä. Jos alaspäin tuleminen ei tunnu hyvältä, niin voit hyvin jäädä myöskin sinne istumaan ylös. Istu vaan siellä kantojen välissä. Ja jos tuut alaspäin, muista aina, polvissa ei saa tuntua kipua, eikä myöskään alaselässä. Tämä asana voi olla monelle vaikea. Minulla itsellä on mennyt 7 vuotta, että olen päässyt tähän tilanteeseen, missä olen tällä hetkellä tässä asanassa. Eli ole kärsivällinen itsesi ja kehosi kanssa, mikäli sinulla on haasteita jonkun asanan kanssa. Siinäkin tapauksessa voit vaan hengitellä hyväksyvästi. Tietää, että sisäänhengitykset tekee töitä siellä sun keholla, vaikka se ei fyysisesti ulospäin näkyiskään. Ulos hengitys päästää irti. Ja sit kun sä oot valmis, kun sun keho on valmis, kun sun mieli on valmis, niin sitten se asana avautuu sinulle. Sitten voit lähteä vapauttamaan ittees. Vapauttaa sun jalat. Tulla istumaan, hakeutua leveeseen haara-asentoon. Eli pidä huoli, että istut molemmilla istunnuilla. Voit vähän sen takapuolen pehmeitä osaa siirtää taaksepäin sivuun, että pääset istunnuitten päälle. Avaa jalat leveeseen haara. Varpaat kohti kattoa. Nyt mieti jälleen. Pitkää selkää, kun sä tuut sinne eteen taivutukseen. Voit jäädä blokin päälle, vilttien päälle, olla siellä eteen taivutuksessa tuetusti. Kun pääset sinne, minne tänään pääset tässä asanassa, anna sen hengityksen rentouttaa. Tuoda sinut tähän hetkeen. Antaa sun keholle mahdollisuus olla läsnä tässä asennossa. Antaa kaiken ei-toivotun sulaa sieltä sun keholta pois. Nautti siitä, että pikkuhiljaa se sun lantion seutu avautuu sieltä. Energiat liikkuu, ja kun energiat liikkuu, sä pystyt päästämään jostakin irti, ja kun sä päästät jostakin irti, jotain uutta pääsee tulemaan tilalle. Thank you.
Seuraavan uloshengityksen jälkeen sinä voit nostaa itsesi ylös ja lähteä hakeutumaan selin makuulle. Me ollaan jo valmiita meidän loppurentoutukseen. Selin makulannas sun jalkaterin kääntyy ulospäin auki. Kädet lepää vartalon vieressä. Leuka saa nyökätä pikkasen kohti rintaa, jolloin sun niska pitenee. Nyt anna sun hengityksen sulauttaa sinua yhdeksi sen sun maton kanssa. Päästä irti kaikesta kannattelusta. Se ei välttämättä tapahdu heti tahdon voimalla, vaan hengitys hengitykseltä. Ja pystyt rentouttamaan sun lihakset. Pystyt luottamaan siihen sun alustaan, sen kannatteluun. Ja sen myötä myöskin sä pystyt luottamaan elämään. Siihen, että vaikka niitä jotakin vastoinkäymisiä ja esteitä olisi siellä sun polulla, niin elämä kuitenkin soljuu eteenpäin. Löytyy uusia reittejä, uusia mahdollisuuksia. Kun vaan päästään irti siitä ajatuksesta, mitä kaiken aikaa oot ajatellut, että mihin se elämä menisi. Kun sä päästät siitä irti, jotain uutta pääsee avautumaan. Tämän päivän ajatus kuuluu näin. Älä lannistu niinä hetkinä, kun elämä runnoa. Luota siihen, että kaikki menee ajallaan ohi. Kaikki menee hyvin. Voit lähteä herättelemään sun keho pienen liikkeen kautta. Veny itsesi pitkäksi. Lähte hakeutumaan istuma-asentoon, jossa saisit piettyä selän suorana ja rinnan avoinna. Hartiat alhaalla, rentoina. Tässä on hetki kiitollisuudelle sinun kehoa ja tätä harjoitusta kohtaan. Minä kiitän, että jaoit tämän hetken tänään minun kanssa. Voit lähteä nostaa sun kämmenet sun rinnan eteen. Kämmenet yhteen. Sieltä edelleen nosta peukalot kulmakarvojen väliin ja tehdä pienen kumarruksen kiitoksen merkiksi. Namaste. Ja me nähdään taas seuraavalla kerralla ja muista, jos et ole vielä, kommentoi, tykkää ja tilaa tämä kanava. Moikka!